Eli Valmet 702, vuosimalli 78, ajotunnit mittarissa noin 4500. Peräöljy, perähydraulikka, vaihteistoöljy, etuperät, napaöljyt, moottorin, syöttöpumpuöljyt vaihdettu vastikään noin kuukausi sitten. Ja niihin liittyvät suodattimet myös vaihdettu samalla. Koneessa on Valtran pikakiinnikkeellä oleva etukuormaaja, eli saa napattua pois päältä, jos on tarvetta. Ja siitä lähtee samalla toi etukehto lähtee siitä kokonaan, eli sit pääsee helpommin tonne syöttöpumpulle, nokkapumpulle ja moottorin käsiksi, jos täytyy tehdä jotain huoltoa. Etukuormaaja on jossain kohtaa vähän vahvistushitsattu. On lähtenyt ajansäätös joskus ratkeilemaan, mutta nyt se on kunnossa ja ei ole halkeillut mistään. Renkaat on ihan ok kuntoiset, tämmöisen ehkä se eturenkaissa tommonen 1,5 senttiä pintaa. Tämän puolen, vasemman puolen eturengas ei ole mitenkään pykinyt. Ihan ok kuntoinen takarengas. Siinä on 4 senttiä pintaa jäljellä. Ei ole pykinyt mistään. Hyvässä kunnossa. Takarengas menee vielä pitkän aikaa. Koneessa on kaikki lasitehjät. Muutenkin siistissä kunnossa. Perässä vetoaisat nousee, laskee. Vetokoukku nousee, laskee, lukkiutuu niin kuin kuuluukin. Täällä on perässä tällä hetkellä 1 toiminen hydraulilähtö. Tässä tää on tonne koneen omaa hydraulikkaa. Ja sit saa tähän 2-toimisen hydraulilähdön tuolta etukuormaajalta. Mutta se vaatii, että etukuormaajan hydraulilähdöstä ottaa jo jonkun linnan auki ja pistää tästä nämä perään menevät hydrauliletkut siihen kiinni. Niin siitä saa sit, jos tarvii jotain mihin tarvitaan nokkapumpun isompaa öljytilavut käyttää, niin se onnistuu sillä. Toki tänne Valmetin omaan hydraulilohkoonkin, katsotaan saadaanko se video, niin sinne pystytään lisäämään 1. Siellä on paikka yhdellä hydrauliletkulle, niin sen saa kans 2-toimiseksi. Muutettua ulosotto toimii. Siinä on ajovoimaotto ja 540 saa otettu. Sitten oikean puolen takapyörä, sama homma, semmonen 4 senttiä. 4 senttiä pintaa jäljellä ja ei ole pykinyt. Hyvässä kunnossa on takapyörä. Oikean puolen etupyörä, täällä on kanssa 1,5 senttiä pintaa jäljellä. Täällä on vähän pykimä tällä puolella, mutta menee vielä pitkän aikaa tämäkin rengas. Ei ole ongelmaa sen puolella. Etukuormaajan sylinterit ei vuoda. Ne on hyvät. Kuormaajassa on vilasovite. Ja tosiaan traktorin mukaan tulee tää 1 maakauha. Sitten tulee trukkipiikit ja tommonen lumikauha. Täällä on ohjaussylinteri. Siinä on jonkun verran klappia ohjaussylinterissä. No nyt ei käsin pysty sitä heiluttaa, mutta ratis tuntee, että se jonkun verran klappaa, mutta kone kyllä kulkee suoraan ja tiellä kun ajan, niin ei ole sen puolen ongelma. Voidaan katsoa koneen altakin vähän miltä näyttää. Tää on siisti. Ei vuoda mistään. Mitään nesteitä ei vuoda. Ja etukardaanikin on hyvä, ettei se käsin ei tunne mitään klappia siinäkään. Joo, mennään sitten. Voidaan käydä katsoa koneen sisällä. Miltä siellä näyttää. Sisältäpäin. Siisti tämän ikäiseksi koneeksi. Tosta puuttuu tää
etusuoja puuttuu tuosta ratinnalta, mutta muuten siinä on lämmittimen säätö. Voimannoton kytkin, käsijarru on siinä ja tässä on vasemmalle kädelle toi etukuormaajan käyttö. Siinä on vaihdekepit. Vaihteistossa on, eli siinä on 4 vaihdetta. 4 vaihdet eteen ja alueet on hidais ja nopea alue ja sitten on taakse 1 vaihde. Eli 8+2 vaihteisto ja kaikki vaihteet on synkronoitu. Jarrupolkimet pelaa hyvin. Jarrut, kytkin pelaa. Kaasu, jalkakaasu toimii ja käsikaasu toimii. Siinä näkyy mittaristo. Ja täällä on puhallin, voidaan pistää virra päälle. Niin. Noin, jos kuulee, niin puhaltimesta on toi vipu poikki, mutta molemmat puhaltimen alueet toimii. Nyt on hidas puhallin ja sitten on nopea puhallin, toimii. Tossa on, onkohan täällä lasinpyyhin, lasinpyyhin ei toimi, mutta tossa on siis pissapoika, niin pissapoika toimii. Siellä ei nestettä ei ole tällä hetkellä. Tosta menee koneen omat valot. Ne pelittää, voidaan kohta käydä kattosulkon. Tossa on lisävalot, katolla olevat lisävalot. Ne ei pelitä tällä hetkellä, mutta tosta saadaan katolla oleva majakka päälle, se toimii. Ja tossa on töötti. No nyt ei kone ei ole käynnissä, niin ei toimi. Ja sit vilkut. Voitais mennä kattoon noin valot, pistetään tosta noin valot päälle ja tosta pistetään toi lisävalo ja pistetään nyt vaikka toiseen suuntaan vilkku päälle. Mennään kattoo ulospäin, miltä näyttää. No niin, siinä toimii vilkku ja valo toimii. Katsotaan edessä. Edessä toimii toinen valo, toisista on palannut polttimo. Se vielä toimi tuo toinenkin puoli tuossa, olisiko pari viikkoa sitten. Se palo polttimo siitä. Päällä toimii valo. Katsotaan kohta, kun pistetään vilkku tännekin puolelle, miten pelittää. Takavalot toimii molemmin puolin ja vilkku toimii täälläkin. Mennään pistämään vielä se vilkku toiseen suuntaan, niin nähdään. Ja sitten katsotaan täällä toimii. Vilkku toimii. Tässä edessä on palannut polttimo. Se ei toimi. Eli valot toimii. Muutamat polttimot palannut, mutta sähköt on kunnossa. Ja sitten semmonenkin hienous toimii, että sisävalo, alkuperäinen sisävalo toimii. Valmetin kylmäkäynnistys. No, ei oikein mikään kylmäkäynnistys. Lämpötila on joku vähän alle 5 astetta. Olisikohan 3 astetta, traktori on nyt seissyt pari viikkoa. Tässä noin. Katsotaan miten lähtee käyntiin ja savuttelee. Vai savutteleeko yhtään? Otas tosta noin ja pistetään pakkosyöttö päälle ja kytkin pohjaan ja ruvetaan käynnistelemään. Silleen hörähti valmetti käyntiin. Tähän tulee vesihöyryä. No niin, nyt on saatu traktori käyntiin, niin voitais katsoa vaikka tosta. Otetaan voimaotto päälle, niin pistetään tosta voimaton kytkin pohjaa ja täältä näin valita. Otetaan tuolta vaikka toi 540 päälle. Eteenpäin kun pistää, niin ajovoimanotto. Tossa näkyy ja taaksepäin niin 540 ja sit kytkin pois ja käydään katsomassa pyöriikö akseli. No kyllähän se pyörii siellä ja ei pidä mitään ääntä ja niin kuin näkyy niin suora on. Ei vipota yhtä. Joo. Otetaan pois päältä sit voimanotto taas. Kytkin
kytkin pohjaan ja sieltä voimaotto pois ja vapautetaan kytki. Tuolla on muuten tossa sit lämmittimen säätö. Puhaltaa hyvin lämmintä tänne, täällä kyllä tarkenee talvellakin tässä hytissä. Sitten tuossa on käsijarru. Käsijarru pelittää. Täällä on tämä vipu on neliveto, siitä kun vedetään ylöspäin, niin kytkeytyy neliveto päälle. Nyt tällä hetkellä se on pois päältä. Tässä oli tosiaan tuo etukuormaa ja täältä löytyy kantapäällä, käytetään takapyörä tai on takapyörien lukko. Siitä kun napautetaan kantapäällä, nyt on lukko päällä ja tästä reunasta kun painetaan, niin se vapauttaa sen. Eli nyt se on pois päältä lukko siellä. Nyt se on päällä lukko. No. Joo, eipä siinä. Pistetään ovi kiinni ja lähdetään testiajolle. Tosta noitutaan vähän kaasua ja nostetaan etukuormaa ja ylös. Noin. Noin, sit voidaan ottaa se vähän alemmas. Sitten kytkin pohjaa ja pistetään tosta vaikka siellä on nyt pistetään hidas alue päälle ja kolmas vaihde ja käsijarru on pois ja ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Joo. Sitten voidaan tosta pistetään vitosvaihde silmään ja on päästy liikkeelle, niin voidaan ottaa noin vaihteiden vaihdot kattoon. Eli nyt on hidaspuoli päällä ja ykkösvaihde silmässä, niin lähdetään liikkeelle. Nostolla kytkin ykkönen. Nyt vaihdetaan kolmosvaihde. Sitten menee vitosvaihde. Noin. Ja sitten menee kutosvaihde. Noin. Sitten voidaan vaihtaa nopea puoli päälle. Sitten sieltä nopealla puolella niin kakkosvaihde. Sitten nelosvaihde. Sitten menee seiskavaihde. Ja sitten viimeinen kasivaihde. Hyvin toimii vaihteisto, ei pidä mitään ääntä. Päästiin murskekasella, niin voidaan koittaa vähän miten etukuormaa jaksaa nostaa. Otetaan tosta noin vähän kauhaa alaspäin ja pistetään tosta kolmosvaihde silmään ja ajetaanhan siitä murskekasaa päin. Noin, ja sieltä otetaan mursketta kyytiin. Noin. Odottaa vielä vähän lisää. Sieltä nousee. Jep. Muuta kun lähdetään takaspäin. Tosta noin. Hidas puoli ja kolmas vaihde ja siitä nopea puoli. Sieltä seiskavaihde päälle. Niin, katsotaan miten jaksaa kiivetä. Tässä on aika jyrkkä ylämäki, niin nyt on nopea puoli ja seiskavaihde. Hyvin jaksaa tää isollakin vaihteella mennä. Vääntö on koneessa. Väännöt on kallella koneessa, ei ongelmia.
No niin, sit voitais vielä katsoa, että miten jarrut hyvin pysähtyy. Takapyörät menee lukkoon, kun painaa jarrusta. Noin pysähtys ja sit voidaan vielä toi käsijarrun toiminta katsoa. Vähän vauhtia koneelle noin ja nyt päästään käsijarrusta, niin siihen pysähtys koneelle. Sekin pelaa. Kytkin pelaa kans, et se ottaa kyllä tosi hyvin kiinni, ylhäältä kiinni. Ei ongelma. Eli siinä olisi hyvä valmetti jollekin, ketä tarvii 702. Tässä olisi töihin valmis kone.